2, Mikko Hilska numerolla 4 ja sitten meidän ihan hullu puuropäätä, Herra Pouta. Jalka melkein kipsissä, eli 2 kertaa seinää, tänään numero 3 alle. Katsotaan saako se kaatumaan tota värkkiä. Kuka lyö mukas vetoo pullakahvit, että toi on nurintoimeen tänään mielessä. Okei, otetaanko lähtö? Ootteko te valmiina? Jee, hyvä meininki, 15 sekuntia. Kaunista alla, 15 sekuntia yllä. Noin, lasketaan rauhallisesti. 5 sekuntia kierroksia koneeseen. Mikko sammutti vehkeensä. Sitten se lähti. Paina. Niin kuin sanotaan, toi on liian pieni peli. Vähemmän näin, Seljaksen Semi johtaa ja sieltä Raita oikas noin. Ja tässä kun jätkät vetää hyppyjä, vois antaa hyviä uploadeja. Tällä hetkellä Artselto on vikana. Se veti äsken hyppyrikin. Mikko tulee vikana näköjään ja Artsel toka vika. Siinä on kovaa skapaa. Nyt on... Raita oikas. Tää on ihan epistä. Aja vaan kierrosta sit. Hyvä Pouta. Joo. Näin, 1 kierros vielä ja sitten pamautetaan. Noin ja Seljas vetää tietysti hyppyristä, Nyqvistin perään ja sieltä tuli paini, Pouta vastaan Virta. Tää on pojat ekstreeme, ei kun uploadeja, ei kun... Ja nyt saa lyödä kypärää. Tässä on Back to Rules Pro, hieman hauskuutta tähän harmaaseen arkeen. Voittajana Arto Nyqvist, 2. Semi Seljas. Ja 3. tulee sitten nää 2 päällä kilpakumppanit. Mitäs nyt tehdään takaperin? Hei, etiks Mikko 3? Pieni leikki tässä. Takaperin maaliin. Tää on, ajetaan isolla pyörällä ja pikkupyörällä perseenellä. Sä oot Artsi, okei. Nyt se lähtee. Otetaanpa säijät tänne. Eikö se ollut ihan hauskan näköistä? Hyvä, otetaan pieni haastattelupätkä tässä ja Artsi Chica sammu tonne. No niin veijari. Jumalauta oikeesti, sä oot siinä ja ehjänä. Miltä tuntuu kun on voitto taskussa? Anna mitä? Miltä tuntuu kun on voitto taskussa? Mä kuulun vieläkään. Miltä tuntuu kun on voitto taskussa? Ihan normaalimpa. Mut jos toi Kaisamaris on jossain täällä, niin tukkaa mä Artsisakille osastu mun asiaa. Ei varmaan kyse mistä. Arto Nyqvist, ulaa! Kaljaposkeen läpi hiki tulee 3 kohdasta. Kainalot ja persepako. Hyvät ovat ja Artsi menee osastolle. No niin Toni, painiks laitoit? Mones mä olin? Vika. Oli Pouta, mutta anistun kyyssä. Kato sä voitit. Mr. Pouta oli vika, kun se oli sun takana. Mitä? Pouta on hyvä painikaveri. Se on hyvä. Se on aina, ja sit se aina jää 2. painissa. No Juuso, taas sulla on hiki. Kävit sä äsken kaljalla? En oo käynyt kaljalla. Mistä hitosta sä tuon hien pintaan saat? Oli niin tiukkaa skavaa tossa, vähän puhtas hikeä ja silti vanha kettu pääsi vielä kuittaa viimeiset suoraan. Aika paha, mutta eikö se ole ihan jeestis päästä? Joo, kyllä. Kuitataan huomenna. Yes. Semi Seljas! Mahtavuutta. No niin Mikko, onks toi liian pieni sulle? Tää on aivan liian pieni. Oikeestaan niinku meininki tästä vaan nousee koko ajan. Tekis vaan mieli, kun rupee rinkkuun ja tanssit täällä. No niin, eikä muuta kuin aplodeja, Mikko Hilska! Hetken kulttua, eli noin 1,5 tunnin kulttua tässä samalla areenalla FMX Stud Experience, jossa ajaa myöskin meidän Herra Pouta. Olisi kiva saada turpaa. Ei se nyt niin hauskaa ollut.